kapteeni Hanna Niemelä myöskin palkitaan komeasta Virstan pylväästä, kun hän nakutteli uransa sadannen tehopisteensä Salibandy liigassa viime ottelussa KV:ta. Kakkoskentät molemmilta sisällä, Leino lähtee kiertoon, hyvän näköinen kantti lähtee ja siellä on riparia sutimassa sisään Diana Klavan ja virolais hyökkää ja nakuttaa kauden kolmannen maalissa. Erinomainen oli myöskin tämä Sofia Leinon kiertokantti. Hyvin ensimmäisen vedon pystyy Rens torjumaan, mutta kakkospallaan kärkkäipänä Diana Klavan. Kaasanen pelaa eteenpäin, Klavan. Ottelun toistaiseksi ainoa maalin tehnyt virolaisyöttäjä pelaa kulmaan. Leino, hyvä syöttö ja nyt on paikka Rastas, täräyttää turkulaiset kahden maali karkumatkalle. Milja-Maria Rastas pääsee kuin varkain loistavasta sektorista täräyttämään. Ja Rastas nakkaa kauden neljännen maalinsa ja lisää tämän kauden tehotilastonsa nyt yhteensä 6 teholla 4+2. Mikstedt. Pyöräyttää hyvin keskustaan. Ollikkala tulee irtopalloon. Rastas puolustaa. Edelleen pallon irti maalin edessä, mutta Vuorlassa nyt sen verran topakasti näpeilee tässä kahinassa, että pikkuisen nyt kylmää tarvitaan ja varmasti nyt tekee kipeää Noora Vuorelalla. Tässä nähdään tämä sutiminen uudestaan. Ika terävän näpisinä Emilia Ollikkala antaa maalivahti Noora Vuorelalle ja ilmeisesti turkulaiset joutuvat vaihtamaan maalivahtia tähän tilanteeseen. Ja nyt kun katsastellaan tuonne turkulaisten maalle, niin ilmeisesti Noora Vuorela pystyy nyt sitten peliä jatkamaan. Hienoa peliä pelaa myöskin Rentsä vankkojen maalissa. Nordlund riistää, nyt on sitten paikkaa. Rantanen laukoo ja peli on 0-3. Opa häikäisevä ratkaisu Noora Rantaselta. Millä Nordlund alustaa? Ja Rantanen täräyttää etuja peltiin. Turun palloseura johtaa jopa shokeeraavasti ottelua 0-3. Riina Baer. Liimatta. Hankat vastaavat omalla ykköhän. Nyt tulee nättilä paikka, mutta jälleen Vuorela torjuu. Erinomaisella liikkeellä. Katja Nättilä tulee, kun nyt tulee sitten vihdoin ja viimein. Se tämän ottelun avausmaali myöskin kotijoukkueelle ajassa 12.22. Kun ottelu toista erää on pelattu ja Niemelä. Emi Niemelä täräyttää kauden kahdeksannen maalinsa. Turun palloseura siis ennen tätä ottelua hävii nyt 7 ottelua putkeen. 9 ottelussa turkulaisilla 2 voittoa. Kun kauden avauksessa juurikin TPS voitti kotonaan tänään vastassa olevat rankat ankat, mutta sen jälkeen on hiljaisempaa, kun nyt tulee paikka ja TPS täräyttää 4-1. Joukkueen kapteeni Laura Rantanen, kauden 8. maali ja illan toinen tehopiste, kun 41-28 Kastellissa pelattu ja jälleen aivan varkkain tämä tilanne tulee. Kylmäluoma. Pallo kuitenkin rupeaa polttelemaan lavassa. Pallo pysyy edelleen hallussa. Kylmäluoma. Anku Diinova. Nyt tulee sitten ristiliveto paikalle. Veto lähtee ja se pomppii maaliin. Rankatankat kaventavat 2-4. Meneekö se sitten lopulta turkulaispelaaja kautta vai onko siellä sitten Saara Pilto? Viimeisimpänä välissä. Uskotaan ainakin vielä hetken aikaa, että se on risteli, vaikka tämä maali merkataan. Laura Rantanen. Pudottajalle Suomelalle. Nyt on maalinen se myöskin hyvä ruuhka, mutta hyvä on myöskin peitto. Wikstedt hakee taka-alueelle. Nyt on Ollikkala paikka, mutta Vuorela pelastaa. Paine pysyy edelleen. Ollikkala tolppa ja sitten tulee jälleen hönnä. Ronkainen pistää karat sisään ja nyt alkaa sitten säkenöimään Kastellissa. Rankatangat tulevat maalipäähän. 51-55 pelattu Oulussa ja tilanne muuttuu 3-4. Ja nyt taitaa reagoida sitten. Puoli minuuttia vielä armon aikaa jäljellä. Emmi Niemelä tarjoilee maalia kohti ja jälleen Vuorelalta iso torjunta. Risteli irtopallossa. Nättilä, saako pidettyä pallon vielä pelissä? Siirilältä nyt isoa työtä. 20 sekuntia. Nyt alkaa olla jo kiire. Emmi Niemelä.
Maalia kohti palloa ja nyt on nättilä paikka, mutta pallo menee yli maalin. Ja nyt ratkaistaan tämä ottelu. Tai sitten siirretään sitä ratkaisua myöhemmäksi. Hanna Niemelä pallon takana, siirtää Emmi Niemelälle, Risteli. Hakee kääntövetoa, Risteli laukoo, nyt on Nättilällä loistava paikka, Vuorella pelastaa. Ja Turun palloseura voittaa tämän ottelun. Hurja taistelu on päättynyt Oulun Castellin monitoimitalossa. Ja se päättyy vieraiden riemukkaaseen taisteluvoittoon maalei 3-4.